Tervetuloa tänne tanssiesitystä seuraamaan. Eli mä oon Saara ja mä toimin tämän ryhmän oppaana. Tämä esitys on siis osa Hollo ja Markka-festivaalia. Ja sehän on ilahduttanut kaikenikäisiä ihmisiä ympäri Päijät-Hämettä jo 15 vuoden ajan. Tämä on nyt 15 kerta, kun tämä festivaali järjestetään. Ja, tämä festivaali on tuonut paljon kansainvälistä tanssin ja musiikin riemua. Ja se on eräs tämän festivaalin tavallaan tavoite, että kaikki niinku pääsisi näkemään erilaisia kulttuureita ja tanssia. Ja musiikkia tietysti kanssa. Tällä kertaa festivaali on sitten lastenryhmien vuoro. Eli meillä on 6 ryhmää eri maissa. Ja tänään teille tulee esittäytymään Itävallan ryhmä. Eli seuraava ryhmä on lasten ja nuorten kansantanssiryhmä Klagenfurt. Ja se on yksi Itävallan aktiivisimmista kansantanssi- ja musiikkiryhmistä. Ja heidän tanssissa tulee aika paljon esille sellainen kulttuuriperinteet, mitä he tuo Itävallan eteläosista. Ja ne tulee tosi hyvin esille tässä. Ja Itävallan lähettiläinen ja lapset, he on kuuluisia sekä heidän kotona että myöskin maailmalla. Ja hän järjestää aina vuosittain sellaisen rauhanfestivaalin yhdessä muiden lapsiryhmien kanssa. He siis tekee paljon tällaista kansanperinnetyötä omalta osaltaan. Mutta nyt mä päästään heidät lavalle, eli Klagenfurt. Thank you.
Thank you.
No niin, kiitos kaikille, että tulitte katsomaan. Toivottavasti piditte tosi paljon.